siis Punton alkuperäinen aktiivisubwooferi, mikä löytyy näistä paremmin varustelluista malleista, muun muassa HGT. Tämä on 100 wattin, en tiedä oikeasta tehosta. Otin tästä ruuvit jo kerkisin ottaa pois. Eli tämä näyttää nyt tältä ja me nähdään täältä tää vikakin jo. Vika on tuossa. Eli siinä on tuo yläripari ainakin hajalla. Ja tämähän oli täällä. Mä nyt kokeilen näyttää, niin tämä oli tämä paketti. 1 000 000 ruuvia tuolla kiinni. Eli täällä on ruuveja joka puolella. Oli niitä ruuveja tässä ympärillä. Oli melkoinen työmaa saanut pois. Mutta tosiaan mä sain sitä pois ja tämmönen tämä on sisältä. Semmonen muovinen kotelo. Tämä on siis refleksi. Tässä on 5 sentin putki. Olisikohan tuo joku reilu 10 senttinen. Ei ole pyöristyksiä ollenkaan. Tuohon voisi laittaa jonkun pyöritykset jos olisi, mutta kun ei mullakaan ole mitään päätä tohon noin. Mutta juu, tässä on tämä passo. Oho, sai heti tuon sotkettua näköjään, kun tuossa maassa on kaiken maailman moskaa. Sai hyvin heti sinne pölyä. Tämä on täällä ihan vaan liittimellä kiinni. Tuolta noin irti. Ja tuo pulteella kiinni tämä. Mä otin niistä ja kaikki muppat sitä viimeistä. Ruotaanpa se auki. Nyt me nähdään tämä. Elikkä täällä on tämä yläripari pelkästään mäsänä. Tämä on aivan pilalla, että tulee tee mitään. Pitää putsata kyllä tämä magneettinäköinen. Mutta juu, tämä on entinen. Jotain palaakin näköjään irronnut. Mutta mitenkäs sattukaan, mulla on täällä uusi kuminen yläripustus, jonka pitäisi sopia. Noin. Eli me liimataan tämä tähän vaan kiinni. Tätä ei varmaan tarvitse keskittääkään ollenkaan. Saa nyt nähdä, että jos tämä joutuu keskittää, niin pitää ottaa tuo auki tuosta noin. Ja siinä pitää liimata sitten joku korkki tohon tai joku pölykupiksi tohon päälle. Mutta kun mulla ei mitään tässä nyt olla noin pientä, niin mä yritän tehdä tätä ilman keskittämistä. Mutta joo, vaihdetaan tuo tohon ja kokeillaan saadaanko tuo kuntoon. Tuo yläripari ei ihan täysin oikein kokoinen ole tähän näin. Niin mä päätin liimata sen tämmöisellä Multibond Rapidilla Pildeman tuotteella, niin mä saan sitten tarvittavasti sen irtikin vielä tosta noin, jos tässä joku epäonnistuu. Niin sen takia mä tykkään tätä käyttää. Niin jos ton pistää vaikka Pildeman sillä superliimalla, niin sitä ei ikinä saa oikeastaan ehänä enää irti, kun tuossa on tuo kartio niin huono. Niin ottanut itteensä, niin tällä kyllä saa sitten vielä irtikin. Ja liimataan tällä siis tuo tonne kiinni ja katsotaan miten onnistuu. No niin, ja nyt olisi tämä korjattu. Elikkäs mä laitoin liimat tähän molempiin pintoihin, tuonne ja sitten tänne. Ja sitten mä tällä vaan töpöttelin ne sitten, että se pysyykin kanssa. Näin kävin nuo molemmat tästä läpi muutamaan kertaan. Ja nyt se on siinä valmiina. Tänne niinku reunalle mä pistin vähän ylimääräistä liimaa niin kuin näkeekin helposti, mutta
Se nyt ei mitään haittaa. Ton mä yritin tehdä vähän siistimmin tuon liimauksen. Tuli ihan näppärän näköinen. Se ei ole vielä kunnolla liimautunut. Tässä menee joku tunti tai jotain, että kärsi alkaa popittelemaan, mutta tämmönen. Oho. Hyvin tarttuu kiinni. Kova magneetti. ASK. VK 07/00. Eli tää on 2000 vuoden tämä elementti. No joo, ja sitten se pääasia, minkä takia mä tänne sisälle nyt tuli, eli mä haluan vähän tutkia, että miten tää on viritetty. Tämähän on refleksi, tämä Punton aktiivipasso. Vakiopeissi siellä lisävarusteena saatavissa ollut aikanaan, niin täällä on aika massiivinen tai aika isolla halkaisella tää portti tässä ja se on lyhkänen. Ja tämähän on aika pieni tämä kumminkin. Onhan tää aika syvää, mutta tää on niinku tämmönen kapea, tosi kapea muotoinen tämä näin, että ei tässä kyllä millään yli 10 litraa mun mielestä kyllä oo. Pitää ottaa kumminkin passo pois ja putki pois ja tuo vahvistin pois. Ja tuo on yllättävän pieni. Ja tässä on kumminkin tämä portti on 5 senttiä. Ja tässä on pituutta 10 senttiä. Eli 5 sentin halkaisia ja 10 senttiä pituutta. Ja jos tää on vaikka 10 litran kotelo, niin se virihän on ihan järkyttävä. Eli sehän on varmaan oktaavia liian korkealla verrattuna mitä se niin pitäisi olla passolle. Eli mä luulen, että tämä ei toimi passona tämä tässä, vaan se on ennemminkin mid-passo tai mid-woofer tai jotain semmoista. Mutta joo, no, mä löysin tähän yhden tämmöisen pikkufiksin, eli käännetään tämä ympäri. Tuo on 5 senttinen tuo vakio putki tossa. Niin mulla on tässä toinen, mikä on noin 4 senttiä. Niin tämän kanssa tuo viri on huomattavasti järkevämpi. Tämä on pikkasen allekin. 3,8 tai jotakin. Elikkä me saadaan tällä laskettua sitä viriä. Sitten mulla on toinen tämmönen vielä. Niin mä hasin periaatteessa tähän tuplapituisen. Tän portin, jos mä tahtoisin. Noin. Eikä se on nyt selkeästi pienempi tuo. Portti tässä näin ja nyt se voisi toimia paremmin. Mutta tietenkin mä eka kokeillaan tää ilma ja laitetaan tuolla tohon ja kokeillaan uudestaan, että millaista sweeppiä me saadaan aikaiseksi, eli millainen toistokaista tällä on tällä elementillä. Mutta joo, mä lähdetään tästä nyt kasaamaan ja kokeillaan ihan näin. Ihan tuolla tällä vakioportilla ja sitten tökätään sen jälkeen tää mun piennys palaa tänne ja katsotaan mitä se pelittää. Jos se pelittää paremmin, niin mä pistän tähän vielä sitten jatkopalaa, että tähän tulee sitten pisempi putki, 10 senttiä pisempi vielä. Ja se jatkuu tänne ylöspäin sitten, tai niinku ulos täältä. Mutta se nyt ei maailmaa kaada, että vaikka onkin väliaikaisesti vähän ruman näköinen, tai voihan sillä vaikka lopullisestikin. Mutta juu, lähdetään kasaamaan tätä. No joo, ja taas olisi beissi kasassa. Nyt ehjällä elementille. Oi, kyllä on maukkaan näköinen.
No lähdetään nyt testaamaan eka tällä vakioportilla. Sitten vaihdetaan tää pienempi telalle ja katsotaan, että miten hyvin pelittää tai kummalla lajatomiin paremmin. No joo, passo on nyt paikallaan ja täällä on Science Sweep nyt alkamassa ja katsotaan minkälaista käppyräistä tulee. Volume on tossa noin puolessa välissä. Taitaan tuosta vaan soimaan, niin nähdään että tapahtuuko mitään. 20–100 Hz. Siis nämä matalat ei tule ainakaan niinku mitenkään, mutta sen nyt arvaa joku, se virjo ihan mitä sattuu siellä niin, että no nyt alkaa kuulumaan vähän jotakin. Tuossa 40 Hz. Joo, nousee koko ajan, kuulostaa lujemmalta. Joo, jossain 60 Hz paikalla oli varmaan kovin lukema. Ja nyt alkaa taas laskemaan jo aika radikaalisti. Kokeillaan laittaa tuo piikkimoodi päälle ja laitetaan tämä alusta. 20 Hz to 60 Hz Science Sweep. Täältä vähän resettiä. Joo, eli nuo ei tuu niinku yhtään nuo alle 40. No 4–5, niin se alkaa nousee vaan siitä tuo luku. Eikä se virjo vähintäänkin 50 Hz, mä vain veikkasin niinku nyt. Se on aivan liian korkea. No 6–1 oli nyt paras. Laittaa 20 Hz to 60 Hz Science Sweep. Kokeillaan pistää vähän lisää volaa, päästään sinne päin. No nyt alkaa olla maksimi liikerata tuolla joo. Uskalletaanko vielä laittaa? Aika heikkoa, 111 desibeliä. Basson kanssa mitä ihmettä. No kokeillaan laittaa tuonne se mun porttipatentti, eli pienennys ja katsotaan vaikuttaako se mitään tähän näin. No niin, ja sitten uusinta testi tällä mun porttipatentilla. Eli tuolla pienentyllä portilla nyt. Eli tässä oli 5 sentin portti, nyt tässä on 4 sentin portti. Kokeillaan miten se vaikuttaa. Sitten seuraavaksi mä oikein sen jälkeen tukkia se, eli tehdään tästä suljettua ja katsotaan miten se vaikuttaa. Kokeillaan tätä porttipatenttia nyt ekana. No niin, ja sitten vaan uutta testiä. 20 Hz to 60 Hz Science Sweep. Tuolta vielä oikein moodin päälle. Vaikuttaako tämä mitään? Oliko siellä nyt niin hirveästi vaikutusta? Kokeillaan 20 Hz to 60 Hz Science Sweep. laittaa täällä piikkimoodin päälle ja nämä matalat ei tuu vieläkään niinku yhtään. Passo vissiin pohjaa tuolla vaan nyt.
tuolta 40 alkaa nousemaan taas, että ei se nyt hirveästi auttanut tämä homma. No ihan pikkusen saatiin lisää lukua. 112,70. Jotain desibelihyöty tosta oli, mutta ei tää ei oo vieläkään tää viri niinku hyvä. Mutta tommosta auttoi kumminkin, kun pientiin sitä porttia vaan, niin desibeli tuli lisää. Ja no kokeillaan nyt sulle tulla seuraavaksi, että vaikuttaako se mitään. No niin, ja nyt ois portti tuolla tukittuna ja katsotaan, että oliko tosta mitään hyötyä. Mutta siis kohtuu onnetonhan tämä on niin kuin ainakin äänenpaineen kannalta, että ei kyllä paljonkaan tonne eteen kuulu. No joo, ja testi jatkuu nyt sulettuna. Ainakin volaa kärsii nyt pistää enemmän. Kokeillaan piikkiä tätä seuraavaksi. Jäätiin nyt luvusta. Elikkä tuo oli nyt paras tuo mun portti. Mun patenttiportti nyt tälle näin. Nähtävästi. No joo, ja sitten vielä viimeinen testi. Elikkä nyt tässä on 20 senttiä, eli joku näin pitkä. Tämä putki ei oo ihan optimaalinen. Mutta on siinä ainakin parempi. Eikä nyt tästä pitäisi olla vähän niinku järkevämpi viri jo. Kokeillaan miten tuo toimii. No joo, kokeillaan nyt noita. Miten no matalat tulee nyt pitemmällä portilla. Pitäisi tulla paremmin, mutta katsotaan. No nyt niinku kuuluu vähän jotakin. On se nyt positiivista kumminkin. Sanoisin, että näin on parhaimman kuulonen niin kuin näistä testeistä. Kokeillaan vielä sitä piikkiä vähän, että miltä se vaikuttaa. Taitaan tuolta vaan ei nyt ihan noin korkeata kumminkaan. 20 Hz to 60 Hz times week.
laittaa tämän vielä uudestaan näin. Ei välttämättä kerkiä sammumaan. Elikkä aika paljon saavutettiin äänenpaineista tällä systeemillä nyt. Elikkä tuli taas semmonen 2 desibeliä lisää. Elikkä tästä voidaan päätellä, että se portti on aivan liian lyhyt. Elikkä se virjo on ihan älyttömästi liian korkea tuolla Punton vakiopassolla. Elikkä ihan normi musan kuunteluun. Elikkä äänenlaadullisesti tuo nyt oli ihan semmonen mukiin menevä, että siinä nyt lähti vähän passoa, mutta jos haluaa yhtään äänen painetta, niin sitä ei tuolta kyllä niinku lähde mitään. 114 desibeliä kun oli paras, niin se ei oo kyllä mitään. Mä oon soittanut ite niinku ihan mun mielestä ihan niinku mideillä tuolta samanlaista autosta, niin 2,5 tuon midillä kovempaa lasille. Että ei voi kyllä kehua ainakaan sitä äänenpainen lukemaa. Mutta ei tuo nyt pahan kuulonen ollut kumminkaan, jos niinku äänenlaatua miettii. Että kyllä nyt semmoisen käyttöön tuo nyt menis, mutta eihän tuo alas mene. Eli alle 40 Hz niin ei pysty soittamaan oikeastaan mitenkään. Tai niinku ei kuulu vaan kerta kaikkiaan mitään alle 40 Hz tuolla portilla. Mutta vähän kuulu paremmin, kun oli se 20 sentin portti, niin sitä kuuluu matalakin jo jollakin lailla. Mutta joo, tämmönen fiksaus ja testirykäilmä tähän väliin. Morjens!